Olen valokuvataiteilija Martti Jämsä ja olen itse oppinut, tehnyt 40 vuotta mustavalkoisia valokuvia omassa pimiössäni. Ja olen aloittanut lehtikuvaajana tai kesäkuvaajana lehdessä ja siinä sivussa kirjoitin myös juttuja, mutta yhä enemmän valokuva on vienyt mut niin kuin taiteen saralle. Olen käsityöläinen, haluan valmistaa kuvat siis itse pimiössä, mutta myös kehystän ne, jotta koko prosessi on omassa hallinnassani. Tämän näyttelyn teemana on Helsingin kaupungin keskuspuisto, lähiluonto. Itse asun Vesakossa ihan keskuspuiston vieressä. Astuessani ulos kerrostalosta olen näiden kuvien ympäröimänä. Useasti huomaan, että teemanani on se, että kuvaan itseäni lähellä olevia aiheita. Jos kirja käsitteli perheeni lomanviettoa omalla kesämökillä, niin samalla lailla tämäkin on sitä maisemaa, mitä jatkuvasti kävelen tai pyörällä kuljen ja etsin siitä aiheeni. Tehdessäni tätä keskuspuistosarjaa minulla on tietty metodi. Ensinnäkin kuvaan kaikki kuvat pystykuvina ja kun suunnittelen näyttelyä, suunnittelen samalla myös kirjaa. En hae kuviin niinkään dramatiikkaa, vaan niin kuin sitä kokemusta, mikä rauhoittaa ja missä tunnen syvää rauhaa. Ne ovat ehkä tämän sarjan tärkeimmät teemat. Toisaalta tämä kesäyö kuvastaa taas toisenlaista meditatiivista oloa. Ehkä niissä on vähän semmoista salaperäisyyttä, synkkyyttä, ehkä pelkoakin. Mutta nekin ovat läheltä kuvattuja, siis kuljen polkupyörällä tai kävelen ja etsin aiheitani. Mikä saa minut sitten kiinnostumaan tietystä kohdasta, keskuspuistoa tai kaupunkiympäristöä, niin sehän onkin se juju. Ja vielä hienompi on se, kun kuvan vedostaa, niin sitten se joko kiinnostaa minua tai sitten ei. Ja sitä on vaikea niin kuin sanoiksi kuvata. Se pitää kokea. Ja se minua myös valokuvassa viehättää. Että se, mitä saa valokuvapaperille syntymään, joskus ja useasti parhaat kuvat yllättävät myös itseni. Jos nämä ovat kuvia Helsingistä, niin näyttelyn muualla olevat osaset ovat ehkä sitten jotakin muuta. Linnunmunat liittyvät tähän näyttelyn nimeen, Kuuletko rastaan laulun. Itse asiassa viime kesänä juuri kävi niin, että minun oli avattava parvekkeen ovi, koska niin kaunis laulurastaan ääni kuului lähipuusta. Ja se liittyy minusta tähän maisemaan. Se on yksi osa sitä ihanuutta. Vieressäni on yhdessä graafisen suunnittelijan Jorma Hinkan kanssa tehty Jälkiä kuvasalkku. Se on haitariteos, Accord Books, niin kuin sanotaan englanniksi. Tämä sarja on kuvattu, tai siis itse asiassa nämä esineet, joista tämä sarja sisältää, on kuvattu Maaliikennekeskuksen jäänteistä. Nykyään paikan nimi on Postipuisto. Rakennus on siis hävitetty ja kuljin niissä rauniokasoissa ja etsin näitä esineitä, minulle kiinnostavia esineitä.
Tässä ensimmäisessä on muovinpala. Seuraava näyttää ihan luulta, mutta se on styroksia. Sitten on palanutta kumia, alumiinia, jälleen muovia, joka on ihan niin kuin vanhan pergamentin näköinen. Ja sitten on auton renkaan kuminpala. Valmistan aika useasti, sanotaan kerran vuodessa yritän saada jonkun kuvasalkun aikaiseksi. Se on minusta nätti ja kaunis tapa esittää valokuvia, koska valokuvat ovat reproduktioita. Niitä voi tehdä melkein loputtomiin. Mutta kuvasalkku ja editi on hyvin rajallinen, koska ne tehdään käsityönä. Tätäkin on vain yksi kappale. Äitini on biologian opettaja ja ehkä se näkyy tässä työssä. Tämän teoksen alkuperäinen lähtökohta on nämä linnunmunat, jotka ovat siis Forssan luonnonmuseosta. 60-luvulla se oli vielä Lounais-Hämeen luonnontieteellinen museo. Ja siellä piti semmoinen kuin Brander sitä. Ja äidin kanssa käytiin siellä aina näyttämässä kasveja, joita äitikään ei tiennyt, mikä ne oli lajiltaan. Se oli erittäin merkillinen ja mielenkiintoinen paikka. Siksi uskalsin soittaa sinne ja kysyä, että saisinko kuvata heidän linnunmunakokoelmastaan linnunmunia. Yhtenä osana tätä teosta oli varmaan migraine, en tiedä miten se lausutaan, niin maalaus, jossa maalauksella oleva henkilö katsoo munaa ja maalaa lintua. Ja vähän niin kuin siitä illuusiosta, miten munasta tulee lintu, niin yhdistin, että voisin tehdä tällaisen teoksen. Tästä teoksesta on myös tehty kuoriutumaton kirja Antti Nydenin kanssa, jossa nämä kuvat ovat painettuna mustasuihkutulosteena. Gallerian takahuoneessa on esillä 2 kuvasalkkua. Toinen niistä on Satumaa. Sen kokoavana teemana on Unto Mononen. Salkku sisältää esimerkiksi Jukka Pakkasen tekemän kuunnelman Tunti kerrallaan vuodelta 1971. Se on siis litteroitu käsikirjoitus. Olen saanut luvan Jukalta liittää sen tähän Satumaa kuvasalkkuun. Sitten on kuvaliite, Somero, Lahdenkylä, 18. Kävin vuoden ajan eri päivinä kuvaamassa Lahdenkylää. Ja pohjalla on single vuodelta 1987. Sen minulle äänitti Pekka Grunov. Ja epilogina on pieni osa haastattelua, jonka Grunov teki Unto Monosen kanssa ravintola Hansassa. Kansi on kuvattu Marttilassa ja näyttelyssä on esillä 2 panoraamaa samasta paikasta tältä vuodelta. Toinen kuvasalkku on Kun katulamput syttyvät. Se sisältää 10 tekemääni selenitoitua hopeakeratinivedosta. Osa tämän teoksen kuvista on myös esillä Kesäyö-sarjassa. Tämä teos on tehty vuonna 2013 ja niitä on tehty 10 kappaletta. Meillä valokuveilla on se etu, että meillä on negatiivit, joista voimme tehdä erilaisia kuvasarjoja, kuvasalkkuja. Negatiivi voi aina palata ja tehdä kauniita, unikkeja esineitä. Tässä tapauksessa kuvasalkku.